Heippa. Mä tilailin Avonilta taas vähän tuotteita. Ja tässä on nyt aika melkoinen kasa. Tässä on asiakkaiden ja mun omat tuotteet sekasi. Ja mä aloitan tästä nyt vaan. Otan ensin vaikka taas nämä. Ja mä näytän, että näette livenäkin näitä tuotteita, kun ne on kuitenkin vähän aina erinäköisiä, mitä ne on sitten tuolla kuvastoissa. Eli tässä on nestesaippua tällaisessa pumppupullossa. Ja sitten on tällainen bubble bath. Tätä voi käyttää myöskin suihkukeelinä. Ja lisää suihkukeeliä. Ja vielä. Ne on ihanan värisiäkin tällaisia raikkaita. Ja nämä on 500 millin. Nyt nuo ja sitten täällä on intiimipesuneste ja jalkavoidetta ja tässä on tällainen hierova osa tuossa päässä. Ja tää on glyseriini ja kaakaovoi hieronta voide jaloille siis. Ja sitten täällä on hand and body lotion. Spice, orange and ginger. Tää oli niissä joulukuvastois, mutta on näköjään vieläkin joku sen saanut tilattua. Ja sitten täällä on tämä mun yksi lemppari tuote. Professional Deep Pore Cleaning Scrub kasvoille. Elikkä kuoriva kasvovoide, kasvojen puhdistusaine. Ja sitten täällä on värjätyille hiuksille samppuota. Ja nämä on tosi hyviä kaikki nuo Avonin samppuot ja hoitoaineet. Sitten täällä on... näitä on 4 kappaletta. Nämä on tätä samaa kaikki. Nämä on kuumuudelta suojaava suihke. Ja tää oli muistaakseni alle 3 euroa ehkä. Että todella edullinen, verrattain edullinen. Ja sitten on body lotion, pink mangolia ja tässä on vitamiini E:tä. Ja tämän sai, kun tilas tietyllä summalla, niin tämän sai ilmaiseksi. Sitten on Little Black Dress rolloni. Täällä oli 5 näitä. Muutkin ovat huomenneet, että se oli aika edullinen. Ja sitten on tätä Aneen BB-voidetta, mikä on kans yksi mun lemppari Avonilta. Ja samaa sarjaa NU Vitale yövoide. Ja sitten tää oli muutaman euron. Tämä on, mun mielestä tää oli niinku vartalovoi. Ja tän tosiaan sai ehkä muutamalla eurolla, kun tilas tarpeeksi muita tuotteita. Ja tässä on tällainen niin kuin voi tai joku hillopurkki. Tää on tosi kiva pakkaus. Tällainen. Ja tuo nyt oli ainakin, että se jäi mulle. Mä en näistä muista, niin nääkin oli mulle. Nää oli ne silmänpoistolaput. Silmämeikin poistolaput. Joo, täällä on vielä joku välikanssi. No, mä kerron sitten jossain seuraavilla videoilla, mitä mieltä mä noista olin. Ja sitten on kynsinauhojen hoitoainetta. Ja tässä on vitamiini C:tä. Apua, kun nyt tulikin iso tilaus, kun kaikki tarvittiin jotakin. Sitten on päivävoide NU-sarja ja tää oli yli 35-vuotiaille. Mutta se ei ole niin tarkka, että sitä voi käyttää, jos haluaa nuoremmat tai vanhemmat. Ja sitten oli 2 kasvovoidetta ja nämä oli... Olikohan nämä alle 2 euroa kappale? Ja tässä on kosteuttava face mask.
Ja nämä on ihania, nämä Planet Spa-sarjan tuotteet. Toivottavasti nämä nyt näkyy hyvin, koska nyt on jo ilta, niin. Että toivottavasti on tarpeeksi valaistusta. Sitten oli kynsilakko ja tässä on, tuossa näkyy tuo nimi, se on Fast Time Teal. Ja tämän mä taisin ottaa itselle, tämä on tällainen turkoosi. Ja sitten oli, täällä oli CC-voiteesta näitä näytteitä. Nämäkin taisivat olla minulle. Nämä oli euro 50. Eli se on näin pieni purkki, mutta tästä kyllä näkee sitten sen värin. Värin hyvin ja mä otin Ivorin ja Medium Peike. Ja sitten täällä on vielä kynsilakkoja 3. Tässä on 2 näköjään tuota turkoosia, että siitä otetaan tällainen enemmän niin kuin mintun. Se äsken oli ehkä enemmän turkoosi. Ja sitten on vielä 1 kynsilakka. Tämä on kaunis tällainen. Tämän nimi on Crystal Calm. Kaunis tällainen peruslakka. Tai monikäyttöinen. Ja sitten täältä tuli muutamia tuoksunäytteitä. Ja sitten on vielä käsivoide. Tää on paras. Näitä on eri tuoksuisia ja silleen, mutta tää on ehkä paras. Sitten on jalkavoidetta. Ja muutamia euroja taas ovat nuokin. Sitten on shampoota. Ja sitten on vielä Daily Correcting Lotion kasvovoide. Jos on iho huonossa kunnossa, niin tätä kannattaa koittaa. Ja tämä on samaa sarjaa, mitä oli se kuorintavoide kasvoille. Ja näissä on numerot sitten vielä, että tässä näkyy tuo 3, niin se kuorinta taitaa olla 1 ja sitten 2 on jotain ja sitten on vielä tuo päivävoide. Sitten täällä on yksi tällainen hajuvesi, Pour Blanca Plush. Tai tää on Eau de Toilette. Tää ei ole niin vahva tuoksu, mitä parfyymit ovat. Mutta tosi kiva sellainen hentoinen tuoksu. Ja sitten on edelleen voidepurkkeja. Tässä on käsi- ja jalkavoide. Ja sitten on käsi, kyynärpää ja jalkavoide ja tätä voin ainakin suositella. Tätä itse käytän jaloille. Tykkään super paljon ja sanon sen myös joka videolla. Sitten on tällainen body spray. Kirsikan kukkatuoksu, aivan ihana. Ihana tuoksu siinäkin. Ja sitten oli vielä yksi CC-voide. Sitten oli pari sivellintä. Nämä taisi jäädä viimeksi jälkitoimitukseen. Tässä on meikkivoide, sivellin tällään litteä ja pyöreä. Ja sitten on tällään luomiväri sivellin. Minä on tuollainen applikaattori toisessa päässä. Ja. Meikkituotteita ei ollut nyt kuin nämä 3. Tässä on liquid eyeliner. Tää taisi olla mikä jää mulle, koska mä oon nyt etsimässä hyvää eyelineria. Niin tuota aion kokeilla ja myöskin kuulette siitä, jos se on hyvä. Ja sitten on huulikiilto. Tuosta voi vähän nähdä tuota väriä, mutta tää on Rose Pucker. Ja kriimimelon. Huulipuna, mutta mä en näitä voi nyt avata, koska mä en, ne ei muistaakseni ollut minulle. Sitten on yksi vielä tällainen pieni huulivoide. Ja sitten on 3 korua. Mä näytän nämä tähän lopuksi vielä.
Tässä oli ihana tämä, tästä voi käyttää erikseen tuota kultaista tai hopeaa, tai sitten niitä voi käyttää näin yhtä aikaa. Ja mä laitan tämän varmaan aika pian joillekin seuraavista videoista, niin näette sitten sen päällä paremmin. Sitten täältä tuli 3 sormusta. Mulla on tää, oli koko 10 nääkää, ei meinaa mahtua, että on tällainen nakkisormi. Näitä voi pitää sitten yksitellen tai tässä on niin kuin nyt 3 näin, että niitä voi pitää sitten yhdessä tai yksitellen. Ja sitten vielä 1 koru. Ai niin, täällä oli tämä ranneketju, minkä mä sanoinkin, että mä aion tilata. Se oli tollanen panteri ja sitten siinä on tollanen timantti vielä ja tää on niinku tällainen kaksinkertainen. Ja siinäpä kaikki sitten täällä on, nää oli nyt kakkoskuvastosta, niin täällä on 4. kuvasto ja mä oon näköjään tilannut. Mutta 3. tulee siis vielä tässä välissä. Sitten täältä tuli jotain lehtisiä. Täällä on ainakin tätä Luxe-sarjaa on tarjouksessa. Ja näköjään noita voiteita. Ja tää oli tällään pikkulehtinen vaan täällä mukana. Ja sitten edelleenkin. Täällä on jotakin supertarjouksia ja tällaisia. Mutta mä voin noista sanoa sitten, tai seuraava kuvastoesittely kun tulo, niin näytän sitten tarkemmin. Tällaista tällä kertaa ja toivottavasti näistä oli jollekin hyötyä. Ja jos haluaa avonia tilata, niin mä jätän tuohon alle tietoboksiin vähän sitten linkkejä, että mistä saa lisätietoja. Heippa!